Oliko se sitten kiinalainen saakkakin? Oli. Niin, että ne on ihan että se ei kato, niin joo. Mm. Ja sanoi, että on tyttöystävä. No mistäpä sitä tietää? Vai... Sitten se välillä oli vaimokin, että en tiedä sitten. Vähän lavaintuttua. Niin. Termistä. Ja kerrotaanko sitä paarista mitään? Mistä? Sillä, että minkälaisia miehiä sillä ei. Tai miksi ne luulit, tässä sanoit? Mutta se baari on auki niinku, varmaan niinku vaikka 6. Ja hän on pannut kiinni jo 3 siinä. Mm. Et tota... Ei ne ole taimaalaisia tuossa, ne on, eikä ole kiinalaisia. On kiinalaisia. Kiinalaisia. Ei tiedä, nämä tässä missä asut naapurit tässä, niin kiinalaisia. Mm. Kiinalaiset, tällähän on rakennettu kiinalaisella rahalla näitä taloja ja vaikka mitä. Kiina on tästä lähellä, ei tästä ole pitkä matka Kiina. Eikö tästä? No, Vietnam. No sen paljon valehtelen, niin olisiko 1000 kilometriä? Käskehän lähtee Kiina. Mm. Ei, se on kyllä niinku ihan... Ainakin iso maa. Mutta on tässä sitten, jos haluaa käydä, niin nämä Kambodjat ja muut, ne on edullisempia kuin tämä. Niin. En ole kyllä itsekään käynyt siellä, mutta Vietnamissa on käynyt. Pitäis ruveta, että se on loppuaika reinoa, mä olin mennä tuonne Shaolin munkin, niin oppiin, kato, niin yks tää kungfuuta. No niin. Munkkien kanssa kato, niin harjoittelis tuossa loppuajahan, olis pittu hirveen niin, kun meni Suomeen. Sitten olis oranssi kaapupielä ja semmonen kaapupupielä, munkkipupupielä. Mm. Mun tukkamallihan on hyvä. Mulla on valaamis, kato, niin. Tulee kova, anna tuon sängin pois. Mm. Valaamis munkki olis. Shaolin munkki. Mitäköhän se rukkoilu sujuus? Tähän. Niinhän ne munkit varmaan niitä kieltäytyy sitten kaikista. Ei ne pidättäytyy niin, seksistä. Niin julkisesti ehkä. Niin, en tiedä sitten oikeasti, että onko ne nyt oikeasti niin koko elämänsä naimatta. Että... Mm, ei ne rahasta ainakaan. Nehän kiertää tuolla ja niin kuin kaikillehän antaa. Ja niin kuin ne, että ne saa hirveän monelta rahaa. Mm. Se oli patta ja halvin kyyti sulle kotiin tuolla, en maksanut mitään. Niin, minä olen tullut skootterin kyyti, sä veettiin skootterin. Eikä tainnut olla niin hurja kyyti kuin ne olivat valossa. No ei, 20, 30. No on se kyllä niin. On se kyllä niin. Mihin meillä tämä on? Kaura. Onkohan siellä arilla kuin kuivat ikenet tällä hetkellä? Kyllä mä voin veikata. Onko se mitenkä pitkä se ottaa alkoholia? 14 vuotta. Siis. No voi se olla sitten äkkiä. Ikenet voi olla vähän kuivat. Onko se soittanut tänne? Mä soitin minä Elenissä. Eiköhän ne huomenna pitää. Oo, niin, ne on sanonut, että huomenna voi päästä turvotuslaikkaan laskemaan niistä. Niin, se on paljon tehokkaampi on se. Voidaan se katsotaan 3 kertaa päivässä lyö sitä antibioottia ränniin. No joo. Kyllä siinä ruppaa äkkiä. Niin... Mä oon ihan varma, että se suominainen ne on puhtunut sinne, kun täällä on tämmönen yksi suomalainen, joka ei ymmärrä englantia, niin selostaa tätä mitä tehdä. Niin, on varma. Ja yksityishuonehan se on saanut sitä ikävää. Oo. Oh. No. Niin on yksi on huonossa. Sitten sinne voi tilalle ihan mitä tahansa. Pihviä, pitsoja, kaikki tämän noin siihen
tietysti laittavat siihen sairaalan laskuun. Niin. Mikä minä sillä yhden kerran, kun oli se vatsataante, niin mitähän se lasku oli? Lähempänä 20 000. Joo. Mutta ei se nyt. Melkein 6000 euroa, ei se ilmasta ole teillekään hoitu. Ei se. Just laitto, minulla oli niin pahaksi se vatsataante, niin laitto tippuun. Mm. Sulla meni melkein antibiootit auttu. Aattu. Sitten tuosta katsoin lääkäristen tasan. Mm. Niitä polun jaahina oli tänne ihmisen, joka ei saa poti. Joo. Se on kummo evästä kyllä ollut, kun se niinku tuntui, että se väkisin pientä, sitten on sen paskapien, sen vesiripulin pientä, mä niinku alkaa pikkuhiljaa muuttumaan se koosta. Joo. Löys, se on paskapien, mutta ei se ripuli, ei ne vesiripuli. Ja sitten mitä pitempään teillä olet, jos sitten seuraavia kertoja tuut ja muuta, niin ei tule ennen semmoista. Niin ei, se kyllä on roppa totta. Kyllä se tottuu elimistä siinä bakteerin kautta. Ja tähän lämpöön nyt on. Se tunnu ennen niin pahalta kuin eka päivänä, kun tullaan lentokentälle, että missä. No se on se vittu, kun astuttiin sitä konnesta ulos. Niin mulla on sellainen fleece-takki pienestä. Ei. Karva, kengät jalassa ja pitkät housut. Jano tuli hyvin äkkiä. Vettä. Vittu, 2 kilometriä kevettiin sitä saatanaa sinne, että päästettiin ulos, että niin ne oli ihan hies. Löytyykö se helpolla se limuusi? No ei varmaan ihan siinä ollut kohdilla. Vaan. No ei se aato, että se pilepussi tuli sitten, niin sitäkin piti odottaa, että missä vitussa se on se koko pussi. Joo. Heti kun pestiin vaan aatto, niin äkki mulla alla sitten sorsit valaamalla. Mm. Äkkiä vaatteet vittu. Niin, että se ensimmäisen päivän majoituskaan kankkeen on ollut ihan niin. Ei, se on se, sehän on se ala kuin yhtä sijäntämistä vittu. Tämmönen olisi ilman mukava kämppä asuu. Tai voi olla vuokralla. Niin. Kuka pitemmän niin ajan. Just semmonen, jos ajattelettiin, kun kullakin, no mihinkä se nyt tarvii. Mutta on niinku vaan yksi huone ja siellä tietysti on kaikki, niin siinä tullaan äkkiä sitten, niin kun se tilapuute just tarvii tulla vaikka vieraita. Kyllä. En tiedä paljonko tässä on vuokraa, kun sinä äkkiä. Oliko se kuin 5 000 patia? Niin kuin 5 000 patia päivä. Mm. No on tuo ihan kohtalla. Nämä 9 000 kuukkaa. Niin tonnilla. Niin, 9 000 patilla. Joo. Se on aina kuukkaa sitten. Mm. Kyllähän niitä löytyisi halapuissa. Niin löytyisi, ei, mutta ei. Kaivamaan niin ei niitä tarvii ehtiä. Ei. Minä luulen, että me vaihdetaan tässä vielä, jos lisää tulee tuolla, niin vielä vaihdetaan majoitusta. Joo. Kun minä mietin sitä äkkiä, kato mietittiin, että olisiko tuon lopussa vaihtanut ihan, ei pankokki, mutta lokaatio, niin olisiko tuo joku näkin vaikka Pukeetti. Mm. Se lopuun olisi ollut vaikka Pukeetissa. Se on ihan eri meistattu asia. On. Ja sielläkin on meininki. On. Eikö se Pukeetissakin ole samanlaista nuo karukulta? Itse asiassa kun minä no, käyn. Mutta sitä on sanottu, katsotaanko se tuo kasinukka, että sinne on sitten reissu, niin kun se 1,5 tuntia taksilla ja 1 tunti koneella ja tuossa taksilla. Joo. Niin kato, Bangkokin lentokoneessa ja sieltä sitten lento. Siinähän on, jos en väärin muista, niin onko 1000 kilometriä? Niin tunnin lento. Niin, jos lähdet autolla, niin se on 20 tuntia. Jatko tähän ajia taksillakin. Niin. No ei sinne mitään bussia. Tai ihan mitään järkeä. Hei. Mutta just mietitte, jättää näitä paikallislentoja, vittu, ei vittu. Uskattaa lähteä semmoisia tullokenttäne kunnossa. Niin kyllä teikö tullokenttä. No jossain vaiheessa. Joo. Ainakin laskee tuossa. Musta silloin, kun olin Vietnamin menossa tästä 1,5 tunnin lentosia Hanoihin, niin oli sitä koneessa, niin päivä oli 9.11. Kato vuosipäivä tästä VTC lentokoneessa. Joo, no niin, sattupa päivä. Mutta ei se ihan hyvin, 1,5 tuntia, niitä Lion Airia niitä. Ja eestakaisin lennot vähän yli 100 €. Mukava maa. Sitten tämmönen limutalokki meni limutalokin ostamaan 8 000. Ihan laskema, onkohan tuo nyt halannut? No ei tämä nyt niin hirmu kallista. Mikä se vietämisarha on yksi? Dongi. Siellä on miljonääri. Jaa. Ja viikonloppuna reilu, että pitkä viikonloppu, mitä se nyt oli 4-5 päivä. Niin. Mikä mulla on? Montako miljoonaa?
te 7 miljoonaa. Niin, sillä on vielä kummallinen. Niin, se tuntuu ihan roskarahalta, leikkirahalta. Miljoonia mennä. Kahvikupin käytä ostamassa semmoinen, 25 000. Jaa, se on niinku semmoista ihan höpö-höpö-raha. Höpö-höpö-raha, mutta sitä pitää olla paljon. Kalli. Niinhän se tuttu tielläkin, eihän mä arvosta kuin tuohon tonnin säteen. Kaikki muu on aina. Mutta mutta hirmu rehellisiä on nää. Katsonko minä siitä, kun nää kävit ostamassa sitä porosesta. Tai sitten ostot koko sijaan. Osti. 7-800 saada, vai mitä se on? Koko sijaan. En tiedä, mutta monta niitä palasta. Niin. Ihan rehellisesti ne antaa niinku rahasta takaisin. Niin. No, se on sanonut vaikka 5000, mutta ei ne. Sitten jos ostat jonkun munkin sopan, niin ne sanonut 70 000. 60 000, thank you. Kaikki on sama hintaista kaikille. Mihinkähän liennekin ruotien, jos minä olen tosiaan sitä? No en minä. No ei se nyt, se oli vähän nyt liiottu, mutta kyllä vähän niitä ostit niitä monta niitä pakettia. Sitten siinä, tämä on hyvä. This is good. Siellä joku eppäli, että onko se sitten. No eiköhän se ole se. Koira. Me ei tiedä, mikä koira on. Tuolla on köyhän, missä mä oon kiinni. Siellähän on koiran syöntissä. Mutta täällä kun on, jos me nyt on oikein ymmärretään tämä, niin tähän buddhalaisuuteen kuuluu, että miten hyvä sinä olet tässä elämässä, jos sinä olet hyvä, voit syntyä ihmisenä, jos sinä olet vähemmän hyvä tai joku muu, niin sä voit syntyä koirana, kissana tai ihan minä tahansa. Ei niin sen takia, niin kun se on koira, niin se on joku entinen ihminen tai joku. Niin. Kiinassa murromanna ihan ruoka. Vaan pukettiin. Joo, kyllähän siellä onkin ihan erinäkin. Se Ari Lentokuntonen sitten, se... No se tietysti se ei kerro, mutta onko se niinku ettei se... Mutta tietysti tuollainen tulehus, niin ei se... Niin siinä pitäisi veritulppa vaaraa olla. Jos se lähtee parannumaan, ei. Niin no ei. Ja tuskin myönnyt tässä Lennellä mihinkin, että sitten... Minä luulta kyllä ne sitten jalat on kunnossa parantunut viimeinen se, kun lähettää. No niin. Kyllähän nämä niin kuin sille, tuolle ajattelee ohjelman tekoon, niin kyllähän nämä käy hirveän äkkiä tutuksi näin vaan. Ei tällä niin kuin, sitten pitäisi olla semmoista, että käy vapattajan näköaloja katsomassa sitten joku buddha-vuoro ja... Krabi, missä se krabi on? Krabi. Otetaan kartasta. Jossa se varmaan tuossa lähisivulla on se. Rapi.